Eli mä äsken kävin suihkussa, sitten no joo, härsi hiukset, mutta näytän tosi hassulta. Täytyy härätä, sitten ennen kuin lähden nukkumaan, niin vähän uuden paremmin hiukset laittaa, koska ne on aika sotkuset mun mielestä kuitenkin. Niin, sitten yön vaatteet laitoin päälle, mutta en lähde vielä nukkumaan, koska mä haluan katsoa elokuvan ja mä oon Helsingin ja joo. Sitten kun mä tulin suihkusta, niin hetki oli, niin sitten mä otin sen kuvan mun YouTube-kanavalle, tai siis videon siis, että se iltahomma, ne kasvot piti putsata, niin mä hoidin sen homman ja sitten mä oon sammutellut jo vähän valoja täällä, mutta mä jätin vielä tähän aulasta, mä sammutin valot ja semmonen pieni valo vielä tonne mun huoneeseen, mutta tässä olkkarissa on vielä valot ja koska mä haluan katsoa, että ihan niinku tää näkyy musiikit ja sillä, eli mun telkkarissa on YouTube. Ja sitten kun mä lopetan sen kuuntelun, niin sitten mä alan katsoa sitä elokuvaa.